Suomessa alkoholikeskustelu ajautuu usein väittämään, jonka mukaan meidän alkoholipolitiikkamme on kaiken pahan alku, jonka vuoksi Suomessa on niin paljon alkoholiongelmia. Keski-Euroopan alkoholikulttuuria ja politiikkaa ihannoidaan, eikä haluta nähdä sitä tosiasiaa, että myös niin kutsutuissa viinimaissa on myös paljon alkoholiongelmia. Kaikkialla muualla asiat on jotenkin paremmin kuin meillä Suomessa, ja vain meidän Suomen alkoholipolitiikan vuoksi meillä on näitä ongelmia. Mutta on niitä ongelmia muuallakin, kuten esimerkiksi Yhdysvalloissa. Yhdysvaltojen alkoholiongelmat on viime vuosikymmeninä pahentuneet selvästi enemmän kuin esimerkiksi täällä Suomessa, missä kehitys on ollut jopa positiivista. Maassa alkoholi käyttää noin 73 prosenttia väestöstä, joka on Yhdysvaltojen kokoisessa maassa aika monta miljoonaa ihmistä. Korkean riskin alkoholin käyttäjä maassa on lähes 30 miljoonaa, mikä on varsin käsittämättömän suuri joukko ihmisiä. Yhdysvaltojen alkoholilainsäädäntö vaihtelee eri osavaltioissa, minkä vuoksi eri puolilla maata käytetään alkoholia hyvin eri tavoilla. Yhdysvalloissa kulutus on kasvanut eniten naisilla, 45-65-vuotiailla ja köyhällä ihmisryhmällä. Suurimmaksi syyksi viimeisen 10 vuoden aikana nousseeseen kulutukseen on arveltu vuoden 2008 talouskriisiä työttömyys, köyhyys, vähäosaisuus ja moni tällainen syy on ajanut ihmisiä pullon ääreen, mikä on varsin tuttu ilmiö myös täältä meiltä Suomesta. Vaikka erilaisia alkoholikulttuureja löytyy maailmasta lukematon määrä, niin aina löytyy myös samoja syitä tarttua pulloon. Toisin kuin Suomessa, niin Yhdysvalloissa alkoholiongelmasta ei juuri puhuta. Ongelma on jäänyt muiden huumeiden ja erityisesti kannabiskeskustelun jalkoihin. Ongelmien laiminlyömisen pelätään aiheuttavan tulevaisuudessa lisää kuluja niin sairaalojen ensiavussa kuin lastensuojelussa sekä amerikkalaiseen tapaan myös vankilakulujen pelätään nousevan. Ratkaisuksi ehdotetaan muun muassa parempaa kasvatustyötä ja erilaisia valistuskampanjoita. Välillä kannattaakin katsoa Suomen rajojen ulkopuolelle, että voi ymmärtää miten hyvin tai miten huonosti meillä asiat todellisuudessa on.